pikkusen tuulee laivan kannella, mutta nyt ollaan menossa Viron kautta ensin Lappiaan, sieltä mennään Lieppuaan, jossa on BBQ-kilpailut, KCBS-järjestelmä, eli Kansas City Barbecue Association. Pitäis olla hyvä reissu, nähdään Bingo siellä ja paljon muuta. Mennään kyllä sisälle, täällä on kylmä. Huomenta. Sillä olisi Liettuossa PPK-kilpailu ja Phil Vingon, sillä lähdekö mukaan? Noniin, hyppä väliin, mennään. Tervehdys kaikki seuraajat ja tervetuloa uuden matkavideon pariin. Toukokuun puolivälissä pyörähdettiin pikkusen Liettuassa PPK-kilpailun merkeissä, ja tämä video kertoo siitä. Ja päivää. Olkaa hyvä. Kiitos. Matka. Kiitoksia, heippa. Viikonloppu. Just mahtuu portista. Sitten mennäänks. Ja mehän mennään bisnekseen. Sitten vähän vuortille menovettä, että päästään perille. Täällä ei näytä olevan 95, ollenkaan ne pistetään 98 ja päivän hinta on 1,739 per litra, niin aika halpaa. Ja tuo Viro taitunut englannin kieli päällä. Transaction cancelled. Ei tänne käy käteenkään. Niin olisiko tähän muuten mennyt toi... No vittu. Kokeilla. Mulla on se neste appi kerran. Miksi mä sitä heti jäljennyt satan? Kuit sä sanon? No mutta eihän tää toimi. Tää toimii vaan Suomessa. No niin. Oi vittu. Tää on ihan niinku... Tästä ei tule tästä tankkauksesta yhtään mitään, satana. No nyt se ottaa. Nyt se lähtee. Ei ole täälläkään nappia, mutta vietellään. Jos et vielä seuraa mua IG:ssä, niin menepä seuraamaan. Tossa on täki, mistä löytyy. Ja sit matka jatkuu. Vittu kuitti meillä sun ottaa. Kuitung! Kato! Yes. Kuitti tuli. Ei oo ihmettä aika ohi. Välistoppi Pärnuussa. En ole ikinä niitä käynyt ja on muuten hiekka. Pitkä hiekkaranta ja iso. Vesi vaan aika alhaalla tällä hetkellä. Määränpää on Liettuan pääkaupunki nimeltä Vilna, jonne matka on Tallinnasta noin 600 kilometriä ja ajoaika 7 tuntia. Tällä on ajettu tunnin verran Pärnuusta ja ollaan Latvian puolella. Ja koska tykkään tarroista, niin pistin mä tännekin tarraa. Vähän vinoon ja se ärsyttää. Ja erottuu paremmin. Ennakko oli pikkuinen pelko, että tiet on vähän huonommassa kunnossa, mutta erittäin mukava oli ajella ja kelikin oli kohillaan. No niin, Latviassa ollaan. Ollaan päästetty Tallinnasta jo 300 kilometriä. Pikku paussi tuossa 30 kilometrin päässä ja mennään syömään. Kerran katsoa, onko kebappi niin hyvää, mitä väittävät. Mutta täällä kyllä on oikein hyvä tie ollut jo valittamista. Ei ole kuoppaneen ja liikenne on ehkä vähän rajumpaa, että porukka ohittelee vähän enemmän viime tipas kuin Suomessa, mutta oikein hyvä, oikein hyvä. Tuossa alkumatkasta juttelin Tommille, että keskeli vähän kebappia ja herra katsoi sitten semmoisen suositun kebappia tästä Riikasta ja 4.7 tähteen Googlessa 1000 arvostelua. Ton näköinen paikka. Voiko olla hyvä? Mennään katsomaan. Tule. Noniin, paria nosti lattu, rullakebappia, saurma-niminen, naudanlihalla, muutama limpparisin päälle, 2 euroa, 10 minuuttia kulma menee, niin tootellaan.
Kauhia näläkää. Hei, thank you. Sitten tää painaa kiloa. Jumalauta, kauherrelle. Tää on ihan saakeli iso. Kaukes painaa kiloa. Täällä on ranskalaisia, täällä on kebablihaa. On kastikkeita, salaattia. Pitää muistaa ottaa stilkuvat myös. Noni. Onpa hyvä. Tää on oikeesti hyvä. Mä haukkaan vähän pidemmänä vielä, että saa vähän kaikkea. Tässä on muuten juustoa. Se on kaalta. Majoneesia, lihaa, juustoa, ranskalaisia. Majoneesi päällä vielä, rapiakuori. Tää oikeesti on niinku kuumaa, ihan polttelee sormia. Yleensä nää kebabit Suomessa, niin ne on semmosia hailukoita. Kyllä tätä ihan niinku poltetta kunnolla parilassa. Katsotaan paljonko mä jaksan syömään. Eiköhän sitä jaksa. Olihan se tuhti setti, oli siinä syötävää ainakin. En ihan jaksanut kaikkea syömään. Parhaani yritin. Hyvä oli. Ei ehkä 5 tähän arvona. 4 tähteä. Jos ajat ohi, niin tuu käymään. Kyllä, rahalle saa vastinetta. Nyt lähdetään eteenpäin, lähdetään Liettua jatkamaan. Ja mikäpä sen mukavempaa, kun laittaa Fortista hieronta päälle ja jatkaa matkaa täydellä vatsalla. Oi että! Kun meni viimeksi niin hyvin toi meidän kuvaaja Tommin navigointi tonne kebabipaikkaan, niin päätin luottaa hänen käsin myös kaupan löytämiseen. Ja löytyhän se ajettiin 10 kilometriä maalaistietä ja mennään koopsi. Onko se kauppa? Mennään katsomaan. On, se on viinaakin saatu. Perki. Tää on viinakauppa ja lihatiski ja kaikki. Hello. But you can try le fine drinks jolie de vinere turkis. O starka. It's a very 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 hot. Породики та старка в бутиле. Ирачи, чесно. Я щита палавки ще старка. Я is 43. Yeah. To it's Lithuanian drink. Nice. Chin. Like a whiskey. Okay, we take that one. Yeah? We trust you. That's all. Yeah. Oh, 23 euro. Hey, thank you. Nice I'm JJ. Me Tekra making sausage. Okay, really? Yeah. That's cool. This is my barbecue restaurant in Finland. Ah, you get in Finland? Yeah. Oh. That's cool. Check nice. Check my Instagram. Okay. And that's me. Let's see, yeah? Yeah. Okay. Nice to meet you. Hey, thank you. Okay, thank you. Take care. Pikkuinen maalaiskauppa, pirun mukavia ihmisiä ja hyvä valikoima. Ja taija tuli suosittelemaan vielä bissejä ja jotakin viinaa vielä. Vissin kinia taisi olla, mutta ei mitään. Sitten lähdetään eteenpäin. Aamulla lähdettiin 4:30 aikaa Salosta ja nyt kello on 7:30 ja ollaan Vilnius Grand Resortissa. Mennään katsomaan, onko meillä huonetta niin kuin piti olla. Jatketaan myöhemmin. Pikasuihut otettu, puhtat vaatteet päällä ja lähdetään katsomaan vähän PPQ-aluetta, miltä näyttää tuo kilpailualue. Hei! Moro moro, mitä äijä? Kaikki hyvin? Kaikki hyvin. Joo, teltta nousee. Joo, siis telttahan oli pystyssä. Jaa. Ja kamat on nyt sekaisin sisässä. Joo. Tai siis osa kammoissa. Joo. Vähän tässä tosi pitkälle. Joo. Koska tulitte? Ja ihan äsken vai? Okei, okay, joo. Sitten me ajettiin Markulta. Me tultiin kanssa autolla, pari tuntia sitten tultiin tästä vasta. Niin. Käytiin pikasuihkussa ja vähän sen viinaa, niin jaksaa. Mitä teillä on? Brisketti? Niin joo. Pari briskettiä. Joo. Siellä on kolme ripsiä ja jokunen kasvun pätkä. Ja sitten vähän kanaa ja on siellä kylmäkallea ja mitä siellä on. Joo. Siis se on ihan vitu täynnä sen. Joo, mullakin on vortissa vielä pari briskettiä ja possunkylkeä.
Mutta taas niinku oikeesti ensimmäinen kerta, kun mä mukana niinku alusta loppuun jossain kilpailussa. Ja. Mä oon käynyt niinku katsomassa, mutta mä en ole, enkä mä mitenkään osallistu varmaan tässä tälläkään kertaa, mutta tuota, katselen vähän ja kuvataan Tommin kanssa vähän tubeja. Niin. Joo, perjantai-ilta porukitella vähän valmistelee huomista ja ylihuomista kilpailua. Mäkin tulen tänä aamulla varmaan 7 aikaan kattoo vähän lihahommia. Nyt lähdetään vähän huilaamaan. Alkaa olla pikkusen niin kuin väsynyt olo jo. Mut hyvä porukka on kyllä. Pääs tutustumaan noihin uusiin tyyppeihin ja mahtavaa on. Ei mitään, nähdään aamulla. Brr. Good morning, how are you? I'm good, how are you? Good. I went down and got the bigger pit started. Good to see you, definitely. So I was up earlier, went and did started that up. Hey, how are you? Good. Good to see you, bro. Yes, you too. Yep. So I just figured might as well get some coffee and breakfast, right? Yeah, sure. Finn Smoke PPH-kilpailu Liettuossa päivä 1, eli lauantai-aamu. Ja porukka hereillä pikkusen ehkä rapulassa, mutta siellä valmistellaan kilpailun lihoja. Täällä on muun muassa tulossa tämmönen maisteluannos lehmän jalakaa. Ja sitten alama hommiin. Alun perin meikäläisellä ei pitänyt tähän kilpailuun osallistua, mutta yhdessä tuumin päätimme, että minä autan sen minkä pystyn. Sain myös kunnian valmistaa Chef's Choice-annoksen tuomareille ja siihen valitsin porkpeli Burnt Endsit ja ne totta kai Pork Mafian PPH-kastikkeella gleissattuna. Smokerille pikkusen erilainen mitä on tottunut käyttämään, mutta kyllähän se onnistuiko pikkusen reenaa. Possunoppien savustamisen aikana sumuttelin pikkusen päälle omenamehua ja tuossa vieressähän kypsyy tuommoinen pikku possu oikein kivasti. Good for the morning. Kyllä tämmönen pitäis takapihalle saada. Mä en tiedä mitähän mamma mahtaa sanoa. Tai tommonen, toi olis kyllä parempi. Sopis terassille ihan vallan mainiosti. Lauantai-päivän aikana nautiskeltiin pikkusen erilaisia janojuomia. Tää nyt on muuten vimosen päälle. Maisteltiin PPQ-kisajoukkueiden erilaisia maistiaisia, otettiin kaverikuvia ja olihan täällä muitakin suomalaisia nimittäin poppamies eli Marko Suksi. All three grills. Vimosen päälle. Lauantapäivän koko kohta alkaa olla pikkuhiljaa käsillä, nimittäin ensimmäiset kisailukset lähtevät tuomariston eteen arvioitavaksi. Sitten alkaa olla pikkuhiljaa hyvällä mallilla. Ai vitsi, että näyttää hyvältä. On pehemmiä. Sitten on 12 parasta palaa, pistetään purkkiin ne, pikkusen soosi päälle ja takaisin savustimme. Tulee hyvä. Like a champ. Hot son of bitches. So they get the bark. Yeah. They still have time to get the bark on the bottom. Wow, it's very good. And if it, even if it's not the way you want it, you kind of have to go with it. Yeah, that's right. Yeah. Perfect. No boy, with you. On muuten hyvä. I never really mixed Coca-Cola with the sauce. It's yeah, good. It's good sweet. Yeah. Ah, enough sugar in it. Doesn't help diabetes, but... Yeah. Ja koska meidän Chef's Choice-annokseen tulee porkpeli Burnt Endsei, mikä näyttää jo nyt ihan piru hyvältä, mutta se ei pelkästään riitä, vaan tarvitaan myös jäätävää slervaa! Löytyy sun lähikoukaupasta, käy hakea omaasi. 65, so it's around 150. Okay, we got a little time yet. Ja tässä valmistuu meidän Chef's Choice -annos tuomareille. Annos tarjoillaan puulaudalta ja kaikille 6 tuomarille pistetään jokaiselle 2 haarukkaa. Toisen tulee porkperi Burnt Ends ja toiseen tulee jättävä slurpa!
Tätä raivoa hillitsemään pikkusen porkmafian sinappia, limeviipalle puristettavaksi possun päälle ja pieni siemaus JJ's BB kun ikiomaa laageria. Jää kylmänä, totta kai. Nyt mä noks. Ei mitään paineita. Kilpailuannos viedään aina tietyn ajan sisällä tuomari teltalle. Thank you, looks good. Kohta mä mennään itsekin vaan. Joo. Ja jos tästä ajasta myöhästyy, annos diskataan. Ylijääneet porkpeli burntensit syötettiin totta kai tapahtuman kävijöille. Kato, kun ne tykkää! Twin Smoke PPQ-kilpailu ja tämä tapahtuma keräsi vieraita yli 1000. Ja eihän täällä olisi kelit voinut olla yhtään paremmat. Miltä nyt tuntuu? Jännittää. Mä näin full power. Nyt te kantapäät yhteen. No miten se meni niin kuin omasta mielestä? Kantapäät yhteen. Ja ettei tämä menisi ihan täydeksi huvitteluksi, olihan meille kisaille myös toinen tehtävä tälle päivälle. Bread. Okay. Peppers. Tops. Ja cheese. And? Try as minced beef. So we have to come up with a dish in 45 minutes. Okay. Eli me saatiin jauhelihaa, pihviä, tomaattia, sipulia, sieniä, paprikaa. Sanoinko vaikka juustoja, niin sitten tehdään 45 minuuttia annosta tuomareille. Tehdään burgerin leipälle kanssa. Tehdään burgerin tapainen leipä ja pihiviä peruun. Hyvä tulee. 45 minuutin aikaraja oli todella tiukka, mutta eiköhän me saada annos valmiiksi. Ja kannattaa huomioida, kaikkia pussin aineksia tulee käyttää kilpailuannoksessa. Dryets jauhelihan pintaan pistetään porkmafian rubia ja liha menee savustimeen. Tämän jälkeen höystäksi tehdään pikkusen sieniä, sipulia ja paprikaa, öljyttyjä ja maustettuja perunaviipaleita grillissä, entrekootteista, sienistä ja juustosta tuommoinen pieni välinäppänen. Ja hyvä. Joo. Ja siitä soosista tuli hyvä väri. Joo. Satanak on kuuma. No, saanko se mauste? Missä se on se suolapippuri? Toi, tuolla. Thanks. Muistaa sipuli, vai meneekö jo? Onks kiire? We got 2 minutes. Onks se sipuli kaikessa saman verran? Hurry up, hurry up. Oi vittu saatana perkele. Nosta vittu äkkiä kyytisen. Mikä se on? Tost. Vittu. We can't have good. Yeah. Yeah. Hello. Team name, please. Pork Mafia. Mafia, perfect. Thank you. Just to... You're good, don't worry. Yeah. Perkele sinne meni. Oli vähän hilikulla, jäi varmaan 10 sekuntia aikaa. Saatiin vähän valmiiksi. Hieman meinasi hoppu tulla, mutta hyvää tuli. Ja sitten aletaan ruokkimaan tapahtumakävijöitä. Pikku possu on erittäin valmis. Ai että muuten näyttää hyvältä. Ja nyt muuten possu saa kyytiä. I will give you a real judgment in 5 minutes. It's okay. It's okay. Okay.
Queen Smoke, ensimmäinen päivä takana. Oli noita pirun mahtavia ihmisiä, hyvää ruokaa. Pärjättiin vaihtelevasti. Mutta oli hauskaa, se on se pääasia. Lähdään tuonne jatkopileisiin, sitten ehkä tulee pikkusen kontenttia. Sitten kuvata, en oo humalassa. Olen vaan palvonut paljon. Moro! Nyt on muuten semmoinen homma, että Lady Gaga on tällä samalla pöntöllä Gagalla. Ja tässä ammeissa myös ehkä kylpemässä. Ja meikin tossa. Tässä. Kato kuin iso peili. Käydä ehkä tossa huikussa. Ja tää. Kattunut ehkä telekkaria. Nukkunut tossa. Pistänyt vaatteet tonne. Ja nauttanut täällä vaan olosta. Kato mitkä maisemat. Ja Lady Gaga on tässä kohtaa nauttimassa ehkä Jack and Gokea. En tiedä. Ehkä. Ja oikein hyvää huomenta. Se olisi päivä kakkonen ja vähillä yöunilla. Lähdetään katsomaan, miten ne lihat nousee. Tumukka. I thought you were gonna squeeze in a little bit. Yeah, we thought also. So the briskets are already on. Okei. Okay. Mä katson, Vili on laittanut brisketin vähän aikaisemmin. Oh, there they are. Siinä on flatti ja toi point end vähän erillään. Tehdään vähän erilaista briskettiä. How is everything? Hyvä. Vähän huono olla, tuntuu, että kuolee. Ja. Kävikö te pilettämässä? Ei. Nukuttiin 3 tuntia vaikka käyty. Niin täällä oli oma pilet täällä. Just näin. Me käytiin katsomassa vähän aikaa ja juotin rinkkiä. Tommi tanssi leimaa housuja vähän aikaa, mutta sitten lähdettiin huoneeseen kaikessa. Mutta ei tunnu siltä, että oltaisiin nukuttu. No, ei se olekaan. Pickled tomatoes. This is the first thing in the morning, if you feel hangover. Yeah. This one. Okay. It cures. Yeah. It helps you to stand up on your feet. Sounds good. To try it. Okay, I will try. Just a sip. Just take it. I mean, don't worry. It's not bad. Yeah, I know. But listen, we drunk. Shit. It almost came up. Oh man, this is the most important thing. Oli vähän maistuhan till. Tästä se alkaa päivä numero 2 ja samalla myös itse PPQ-kilpailun pääpäivä. Vähän aamupalata hakkeen kanaa varten tarvikkeita. Vähän lisää. Lazy. Yeah. Jää sinne. I mean, I don't think we're doing too bad. Oh, it looks good. Chickens are in. Kilpailu annokset kootaan valkoisiin takeaway-bokseihin, johon pistetään lehtikalta tai jotain muuta vihreää pohjalle. Lihat alkaa olla pikkuhiljaa tikissä, pikkusen kastikeviimeistelyä vielä ja kanat pyöritellään voissa, mitkä varastettiin aamupalalta. Maistamma. On hyvä. Pehmeitä ja tarpeeksi mausteita. Bokseihin valitaan totta kai kaikkien kauneimmat yksilöt ja loput syödään.
Sitten lähtee kanapokseen. Ripsiä. On huoma kuu. Tää just sopii. Vielä ripsit. Kaveri toi mulle kylmää hanakaliaa. Aurinko paistaa, 25 lämmintä. Mitä sä ii täällä on? Tiettuassa kilpailemassa Smoking Fins kisajoukkoja. Meni ihan silleen kohtalaisesti, voitettiin se kapa. Hyvä Suomi! Just näin. Onnittelut! No mitäs meillä on? En tiedä. Hetkinen. Meillä on tässä Grand Champion. Toinen possu, ripsi, toinen brisket. Kaikkea meni aika lailla putkeen. Hei, onnea äijät. Kiitos, kiitos. Kiitoksia. Joskus voittaa. All right, we place 13th in chicken, 13th in ribs. Our best category, which I thought it was pork, 11th place. 17th in brisket. Which means we weren't dead last. Mä vetän kotiin. Ja se on kyydissä nyt. Ja Tomas tuli sanomaan vaan, että komando pitäisi saada kyytiin ja se on siellä. Taas on nähty ja opittu paljon uutta, tutustuttu uusiin ihmisiin ja pidetty hauskaa. No niin, semmonen oli Twin Smoke PPH-kisa täällä Liettuassa. Nyt lähdetään ajamaan kohti Tallinnaa, josta lähtee lautta illalle ja mennään Helsinkiin ja lähdetään kotiin Saloon. Kiitos kun katsoa. Sitten ollaan kotimatkalla, ollaan tässä Latvia ja Viron rajan lähellä. Pikkusen pitää mennä syömään, niin mennäänpä testaamaan Hesburger, tuttu ja turvallinen. No. En mä tiedä. Perus Hesburger. No niin, semmonen ihan perus Hesburger. Kyllä se aina välissä paikallaan ja mahan täynnä taas jaksaa ajaa. Tiesitkö muut, että Hesburgerita löytyy Suomen jälkeen seuraavaksi niitä Liettuasta. Yli 50. Nyt kun tänne asti ollaan tultu, niin käydäänpä hakemassa vielä kesäjuotavat Super Alkosta. Mennäänpä katsomaan minkälaisia hintoja löytyy. No niin, jos täällä pärjäisi vaikka juhannukseen asti. Katsotaan, on se vähän edullisempaa kuin Suomessa. Esimerkki hintoja vaikka Jack Daniels 2 litran pulloa, 52 €. Ananas lonkero 25,5 €. Hyvä tulee. Todella iso kiitos kaikille katsojille. Muistahan painaa peukkua ja seuraa kanavaa, jos tykkäsit. Ja ei muuta kuin seuraavaan videoon. Bye bye.